Tohkasen Matti ja Tiina Merilä yrittää avata aikakapselia, mikä muurattiin Enon terveyskeskuksen kivijalkaa melkein 40 vuotta sitten. Ja Matti oli sitä silloin itse sillä paikalla sinne laittelemassa. Mitä muistatko, että oliko se just, muistelitko, että se oli tämän kokoinen vai? Yhtä mä muistin sitä, että on paljon suuremmaksi. Tää haisee. Että saa nyt nähdä, että mitä sieltä löytyy. Sinne laitettiin jotain kolikoita ja pielisipisen numeroja. Saatko sen paperin sieltä otettua? No semmoinen. No joo. Mikäs se on? 7.9.1987. Joo, ollut 17 vuotias kuitenkin. Nyt olemme kokoontuneet tähän vuodeosaston peruskiven muuraustilaisuuteen. Voimme todeta, että olemme loppusuoralla Enon terveyskeskuksen rakentamisessa. Ei ollut loppusuora lähelläkään, tämä oli ensimmäinen osa, 3 osassa rakennettiin. Uusien tilojen rakentaminen on sujunut vaiheittain, ei kun tämä on viime. Taas mä muistin väärin. Uusien tilojen rakentaminen on sujunut vaiheittain alkaen vuodesta 1976. Myös viivytyksiä on ollut osassa johtuen valtakunnallisten suunnitelmien lykkääntymisestä. Varsinaisesti Enon sairaalan historia alkaa jo vuodesta 1868, jolloin pitäjän kokouksen pöytäkirjasta on sitä päivää just näin. 10. toukokuuta löytyy merkintä, että sairaanhoidon päälliköksi nykyään avattavalle sairaalalle Rätylässä valittiin Heikki Ryhänen ja hän saa ottaa saaks joku tosta selvää? Mä saan mikä tuolla on? Tuossa on I2, eli 2. Yksi eli 2 vaimoihmistä sairaanhoitajiksi. Joo, seuraavat tärkeät vuodet ovat 1929, 30 ja 52, jolloin valmistuivat nykyisen vuodeosaston tilat sekä kulkutautisairaala, jonka tiloissa toimi aikoinaan myös synnytysosasto. Joo, täällä oli synnytysosasto. Pääterveysaseman avohoitotilat valmistuivat 1976, sisältäen röntgenin, laboratorion, keittiötilat ja vastaanottotilat. Vuosina 1981 ja 1982 rakennettiin kuntoutuksen ja hammashuollon tiloja. Joo, siis tämä oli viimeinen vaihe ja mä muistin väärin, että tämä oli ensimmäinen vaihe, kun tätä peruskirjaa muutettiin. Uimaharjun terveysaseman ensimmäinen osa valmistui 1978 ja uusin osa 1981. Jäljellä rakentamisessa vuodeosaston jälkeen ovat vielä työterveydenhuollon toimitilat Uimaharjun terveysaseman yhteyteen sekä Kirkonkylän neuvola pääterveysaseman yhteyteen vanhan purettavaksi suunnitellun vuodeosaston paikalla. Eli vielä tämän jälkeen piti rakennella sitten erikseen, oli sekin homma. Uuden vuoden osaston rakentamisesta puhuttiin jo 1960-luvun alussa. Tällöin eräs lehtiartikkeli kertoo, että sairaala suunniteltiin rakennettavaksi nykyisen vesitornin ja kirjaston paikalle mäen päälle. Parissakymmenessä vuodessa suunnitelmat ehtivät kuitenkin muuttua varmaan useampaankin kertaan. Siis silloin kun minä tulin 1973, niin silloin niin jatkuvasti puhuttiin tästä terveyskeskuksen rakentamista. Puhuttiin, mutta ei koskaan ryhdytty mihinkään toimenpiteisiin, ennen kuin vasta sitten myöhemmin. Kummalla paikalla sillä vesitornillakin olisi ollut. Työntekijät muistamme
ne vuodet 1970-luvun lopussa ja 80-luvun alussa, jolloin vuodeosastolla vieraili useita ministereidenkin johtamia delegaatioita ihmettelemässä vuotavia kattoja, ahtaita työskentelytiloja, vetoisia huoneita ja kurjia työntekijöiden sosiaalisia tiloja. Nyt tulevana kesänä nämä epäkohdat poistuvat. Mikä sitten sen sai aikaan, että se rupesi tapahtumaan jotain. Se oli se, kun Matti Puhakka valittiin kansanedustajaksi. Minä lähetin Puhakalle, vissiin se laski, että kuinka monta muistiota ja promemoriaa mä lähetin sille. Ja Puhakka otti yhteyksiä sitten. Se oli ihan eri asia, koska on kansanedustaja, joka sitten puolueen kautta, joka sitten rupesi tulemaan valtionosuuksiin. Me terveyskeskuksen vuodeosaston työntekijät olemme iloisia siitä, että suunnitteluvaiheessa saimme olla mukana esittämässä omia toiveitamme ja että niihin suhtauduttiin ymmärtäväisesti. Toiveitamme otettiin myös huomioon. Kesällähän sitten näemme, kuinka hyvin valmistuvat tilat vastaavat toiveitamme. Uskon ja toivon, että asianmukaiset työskentelyolosuhteet auttavat meitä jaksamaan paremmin hoitamaan potilaita ja ennaltaehkäisemään sairauksia, mikä on terveyskeskustyön varsinainen tarkoitus. Oli viisasti sanottu. Virkaa tekevä johtava lääkäri Eija Vänskä on tällainen. Sitten täällä on pienisykin se. Tästä ei saa. Mitä on kärsinyt? Onko se ihan märkä? On. Sitten on rakennusseloste. Arkkitehtuuritoimisto suunnittelu Kärkikommandiittiyhtiö Joensuu, insinööritoimisto Juhani Väisänen Joensuu, insinööritoimisto Erkki Saastomainen Joensuu, sähkösuunnittelutoimisto Jorma Alkonen. Sitten on tässä. Siellä on markkahinnat noissa Piekkarin mainoksissa. Rakentaja M. Laukkanen Eno on rakentanut. Onninen Oy tehnyt LVI-työt, sähkötyöt, Saarelainen. Maalaustyö, IV-työt, ilmastointi Pentti Kuittinen. Suunniteltu rakentamisaika 1.6.87-30.5.88. Kustannusarvio 9 473 000 markkaa. Nyt me en enää ymmärrä markkahintoja, mitä ne tarkoittaa. Nyt on siis netistä saa konvertointi. Näkyisi vähän niinku piirustuksia, rakennuspiirustuksia, mutta ne on vaan niinku siis haalistunut. Oh my god, kato. Täällä niinku näkyy just niinku vähän niinku rakennus, niinku on pohjapiirustuksia. Mut siis tälleen. Piirustukset täällä. No näillä ei oo kyllä. Ne on entiset lakanat ne. Näistä niinku näy. Säädeliinat. Ei ollut rahaa. No joku on vienyt rahat. Niin. Mikä täällä? Elikkä täällä oli siis tosiaan Mitäs täällä? juhlapuhe, rakennuspiirustukset, vanha Pielisjoki-seutu. Ja voi olla, että kun on mennyt murskaksi tuo Kuparinen, niin ne rahat on varmaan voinut tippua sieltä. Missään tämmönen Eija Vänskä nykyisin mahtaa vai? Nyt on lääkärin matriisista. Kyllä. Eikö ollut sielläkään kapselissa nyt? Ei, täällä on kuminauha, joka on ollut varmaan nyt piirustuksen ympärillä täällä. Mut sehän oli siis niinku auki, jos sillä on ollut niinku joku mötikkä, niin sehän on voinut vaikka nostaa jossakin.